alaspäin sitä. Ihan. Jep. Friendly UAV overhead. Se on täyden. Se on downi. Kap. Tarvii plate tape. Vittu mikä puola. Kolme tiimiä, neljä playeria. Mä en tiedä mikä, kato mikä tuolla on tommonen juggernaut. En mä tiedä, mutta nyt laitetaan savut menee, mennään. Nyt, tule. Perkele. Mulla ei oo pleittejä enää. Ei vai. No ei. Tää on näin. Lähetään pleittiboksin nyt tohon. Yes. Katan. Se tais mennä veteen. Ei pitää. Yks tappa. Se on 2-1. Se on jossain tässä meidän luona. Mulla on tämmönen portable radari. Mistä? Kuuluu ääni vedessä. Tossa äsken käväs. Mistä se vaan pressi? Tossa on kauppa. Ostapa uavi tai... Ostin pressa. Häitä se tähän. Voisi ihan läpällä ostaa nassen. Mä ostin portable. Suoraan meidän alapuolella. Ei kai siihen, veteen vaan. Tulee. Noin. Jee, pulis. Pulis jäät ylhäältä portas vai? Näköjään joo. Se tuli sieltä, kun se tajus, että se ei voi olla vedessä. Tuli portaista. Just kun mä tiputtauduin veteen. No mut se oli hyvä, sä joudut ajaa sen sieltä. Jep. Yeah.